Että näiden suomalaisten, niin kuin voisiko sanoa, että maajoukkueessa olevan peruspelaajien ja maajoukkueen liepeillä olevien peruspelaajien taso, niin ne ei välttämättä ole maailman lahjakkaimpia parhaita jalkapalloilijoita, mutta niiden osaamisen taso niin taktisesti kuin teknisesti on sillä tasolla, että he pystyvät niin kuin ikään kuin, voisiko sanoa, että niin kuin pelaamaan tämmöisiä soturipaikkoja joukkueessa. Eli meillähän on paljon vaihtunut joukkue, että kokoonpanossa on ollut pientä elämistä, että siellä on milloin tullut, mutta kuka tahansa sinne on tullut tilalle, ne on lähes poikkeuksetta täyttänyt sen oman paikkansa. Ja mä käyttäisin ehkä tämmöistä vertausta. Ehkä palata vähän siihen meidän taukokeskusteluun. Siellä puhuttiin siitä, että Cescan maali oliko paitsio vai eikö ollut paitsio. Ja maali tuomittiin maaliksi, hyväksytty maali ja säännöt sanovat, että se oli ihan hyväksytty osuma. Säännöt. Tuomareita pitää kunnioittaa ja mä nostan keltaisen kortin meidän studioryhmälle tästä kohtaa. Tuomarit oikeassa. Tuomarit 1, studioryhmä 0. Ville, sääntöjä tuomareita ilman muuta kunnioitetaan, mutta kyllähän tilanne on Ville se. Daily Blind. Siis herran aika, äijä liukuu, tsemppaa ton pallon ja nyt se on tuolla mainostaulussa, no ihmisten sylissä, eikä voi tuolle yhtään mitään, tämä ei ole mikään tahallinen. Mä ymmärrän sen, mikä se sun pohjoisen kaveri Eero Laurila tai joku, joka neuvoo meitä, kaikki on hyvin. Mutta eihän, Ville, täytyyhän vaikka säännöt on sääntöjä, niin eihän Daily Blind, sit niitä sääntöjä jumaliota pitää muuttaa. Toihan ihan hanurista, Ville, toi sääntö, koska pelaaja ei voi tuolle... Sanoisin nyt sinäkin jotain, sä oot liukunut miljoonaa kilometriä. Pasi, nyt riittää. Se on toinen keltainen. Ja sehän tarkoittaa, niin kuin tiedät. Sitten katsotaan tämän väristä korttia. Mä luulin, että sulla on jotain huumoria nyt, kun tullaan itsenäisyyspäivä, mutta sä näytät olevan ihan tosissaan. Nyt kun tämä on näin, kiitos. Ja se tarkoittaa sitä, että se oli tässä tämä matsi. Sentään, mitkä sääntöjä, en mä tänne tuu enää koskaan. Mikä meillä on? Mitä huominen matsi? No joo, hoitakaa sääntöjä, mä haan pelikin alas. Vittu, mitkä säännöt? Semmoinen kurinpitomenettely. Eiks näin? Niin. Sir! Tämä aurinkolasipainen herrasmies nauttii Suomessa aikamoista kulttisuosiota tällä hetkellä. Hän on laulunut täällä koko ensimmäisen jakson ja tämä tehosten mikrofoni on suunnattu aika lailla häneen. Saa nähdä, käännetäänkö me tätä pikkasen. En tiedä mitä tehdään, mutta tämä laulaja löytyy täältä. Mua vanhana maalivahtina inhottaa toi, niinku toi tapa niinku elekieli maalivahdella tuon maalin jälkeen, mitä toi Perra tuossa noin veti. Ja... Se on tasa yksi homma. Nähdä se musta kiekko, se kumi. Ja mitä se tekee? Se yrittää etsiä sitä kiekkoa. Ja sitten tää oksettava reaktio. Mut tää. Näytetään omille pelaajille. Tää. Mikä sun homma? Mikä sun homma on? Nää se kiekko ihan sama, vaikka olis 20 tukkoa eessä. Mennessä eri mediassa niin spekuloimaan ja saadaan siihen varmasti niin ratkaisu. Mun mielestä nyt kun täällä ei ole varria, jos on Gibraltaria tai jossain, niiden takia täällä ei ole kai varria, en minä tiedä. Niin tietysti toi alkaa olla aika niin kuin, raskas teema kaikille pelaajille, tuomareille. Tuomareille on pirun vaikeeta. Niin annetaan, hei. Kyllähän pitäisi hiffata ja nähdä, dumari pitää nähdä, onks, sä muistat silloin Aatam ja Eva aikaa, kun skulattiin vielä, onks se tahallinen vai, ihan totta, sillä eikö vielä menty aika hyvin, onks se tahallinen vai ei? Ja se kuka tulee mulle ja sanoo, että Väisäsen poika pelastui tahalteen, kun se poika yritti kääntyä. Se yritti kääntyä ja pitää käden, se tulee niin saamari läheltä kovaa, niin se pitäisi olla mun mielestä se kriteeri. Ymmärrätkö, Ville? Tiedätkö, mikä on tahallinen? Kyllä, niin. Kyllä. Se on tahallinen näin ja nostan käden tänne ja yritän estää, mutta toi ei ollut tahallinen. Toivoisitteko te, että varri olisi mukana näissä? Totta kai. Totta kai.
tuonne kurvan taakse, eikö se ole se saatana kellari jossain, niin no, tuolla Ilves Hotellin kellarissa voisi olla varri. Riven johdolla me mennään kisoihin.